Sinne jäi veli vilkuttaa. Moikka! Nyt on perjantai 6. päivä helmikuuta. Kello on 5:05. Mulla on pyydetty vapaa päivä, minkä takia mä oon tähän aikaan liikenteessä. Tänään on päivä, joka toisenlaista mulle ei varmasti tule. Joten tulkaas mukaan katsomaan, että mitä tänään tapahtuu. Monet voi varmaan arvata siitä, että kun on kyseessä tosiaan 6. päivä helmikuuta, että aika monessa perheessä ja ystäväpiirissä voi olla tämmöisiä samanlaisia. Mut joo, mun päivä on tällainen, tulkaa mukaan. Tosiaan 18 astetta pakkasta lähdettiin aamulla ajelemaan kohti mulle tärkeitä henkilöitä ja katsotaas minkälainen ilma. Kuu paistelee siellä ja mitä mulla mahtaa olla matkassa? Arvaako joku jo, että mitä me ollaan menossa tekemään? No, jos ei arvaa, niin kohtahan se selviää. Sitten kun päästään perille, niin ei muuta kuin auto parkkiin ja lähdettiin sipsuttelemaan kohti rappukäytävää. Kello on tosiaan 6:30 aamulla ja ei ihan hirveästi viitti pitää meteliä tuolla rappukäytävässä, ettei koko rappu herää siihen kun menee. Joten valoettiminen onnistui vihdoin. Ei muuta kuin rappuset ylös ja sitten toivotaan, että joku avaa meille oven. Kyllä vain. Tämän päivän prinsessahan siellä odotteli meitä ja täällä oli meidän yleisö. Ja tässä odottelee illan puku. Sitten ei muuta kuin hommia. Joo, ei ollut mulle mikään uusi juttu lähteä tekemään kampausta. Vanhojen päivä kampausta ja tosiaan ne, jotka mut tuntee, niin tietää, että edelliseltä ammatiltani olen tosiaan kampaaja ja tää on homma, mitä olen tehnyt varmaan 10 vuotta. Toki en enää ollut moneen vuoteen alalla, mutta ei ole taito ruostunut siinä. Kyllä ne hiukset kähertyy siinä edelleen. Siinä höpöteltiin kaikkea ja välillä vähän suihkauteltiin sitten lakkaa niille kutreille siellä, että pysyy sitten koko loppuillan. Pitkä ilta on edessä. Ja kunnon tupeeraukset sinne. Vähän tuo näytti alkuun järkyttävältä, että tukka pystyssä. Mutta kyllä se sieltä sijoittuu. Vanha kunnon tuperaus toimii aina. Ihan ei viittitty tällaiseksi jättää. Vaan laitettiin vähän pompulaa kiinni ja siloteltiin. Siitä ja vähän lakkaa päälle, niin kyllä kestää. Joo, on vuosien aikana tullut tehtyä useampia vanhojen kampauksia, mutta on ihan ensimmäiset tämmöiset, sanotaanko tärkeimmät. Alkaa pikkuhiljaa kampaus olemaan lopuillaan ja aikaahan meillä meni jo useampi tunti tähänkin. Mutta lopputulos ratkaisee. Varsinainen kiharapesä. Ja pääasia, että asiakas on tyytyväinen. Sitten alettiinkin pujottelemaan jo nyöriä sieltä takaa. Me on tarkka juttu, että sai ne oikein päin. Ei ollut mikään ihan helppo juttu tämä. Ja sitten piti kokeilla vielä, että puvun sisältö hengittää siellä. Ei tarvitse pidätellä hengitystään montaa tuntia. Saatiin rusettekin aikaiseksi sinne ja sitten pakolliset pyörähtämiset. Hyvältähän tuo näyttää. Upea mekko.
Ja vähän sitä yläosaakin sieltä näyttää, että on todella upea. Sitten alkoikin olla jo aika, että pitää pikkuhiljaa lähteä. Hiukset ja kaikki on kunnossa ja kavereille viestit, että nyt lähdetään ja sinne lähti. Oli ihan mielenkiintoista saada survottua tuo mekko autoon vannehameineen, mutta hyvin jo onnistuttiin ja pääsi päivän juhlia sitten menemään lukiolle. Mä kävin äkkiä kaupan kautta hakea pizzan. Ei ole maksettu mainos. Ja käpöttelin autolla. Ajettiin autolla sitten loppupeleissä ihan kirkkaalla säällä jo kotia päin. Noin, nyt oli aamun puuhat tehty. Eli tosiaan vanhojenpäiväkampaus käytiin tekemässä heti aamutuimaan. 3 tuntia tuli siinä vieteltyä samaan aikaan. Sai ihanan prinsessan liikenteeseen. Mut joo, somessa on kauheasti ollut japanilaisesta juustokakusta postauksia ja videoita ja pakkohan se oli sitten tosiaan itsekin kokeilla. Joten tuohon alkuun video, mitä me tehtiin se. Tosiaan illalla tehtiin valmiiksi, otettiin pari kreikkalaista jogurttia ja kannet auki ja sitten alettiin tekemään juustokakkua. Tää oli kyllä ihan mielenkiintoinen. En ole ikinä ennen tätä kokeillut ja katsonut tosiaan somesta paljon näitä videoita, kun näitä oli tehty, niin olihan se oikeasti pakko kokeilla itsekin. Vähän tinki oli, mutta yksi mahtui sinne kokonaisena ja loput piti laittaakin sitten jo palasina sinne. Eipä kai tuo mitään haittaa, vaikka ne palasina onkin. Maku ratkaisee. Sitten vielä toinen. Sama juttu sinne puolikkaat sitten paikalleen ja sen jälkeen kannet kiinni ja jääkaappiin. Yön yli sai olla siellä ja sitten jatkossa näette miltä se maistuu. Elikkä kreikkalaista jogurttia ja sitten Bisofin keksejä. Nyt on kuule yön yli ollut meidän juustokakku siellä ja testataan, onko tää hyvää. Tosi hienosti lähtee tolleen keksi on pehmennyt tonne jogurtin sekaan. Kyllä. Ei vois uskoa. Tää on ihan hemmetin hyvää ja yksinkertaista. Saa helposti tehtyä vaikka jollekin illanistujaisiin. Ehkä vähän hienompaa kuppia kannattaisi laittaa, mutta juustokakut jokaiselle. Eikä ole kauhean kustannuskaan. Paketti Bisof-keksejä ja mitäköhän nämä kreikkalaiset jogurtit maksoi, en muista. Mutta hyvä. Maltaankohan me jättää velille toinen. Ei mitään. Jatketaan tästä. Sitten pesukone päälle ja aletaanpa editoimaan teille videota jo etukäteen. Mutta pesukone kun tuli pois päältä, niin mitäs sieltä löytykään? Pieniä sukkia ja lapasia ja hattuja tai pipoja. Onko tulossa perheenlisäystä? Ei hei. Tulevilla videoilla näette, että mitäs näille tapahtuu. Joten pysy kanavalla ja laita ihmeessä kanava tilaukseen. Sitten alkoikin olla retkihaasteen aika ja lähdettiin vähän ulos lenkkeilemään.
Ajateltiin, että tänä vuonna jos saataisiin ne 52 retkeä käytyä läpi, niin tässä ensimmäinen niistä ja lähdettiin vähän jäälle kävelemään. Siellä oli upea raikas ilma kävellä. Ja sitten veli tulikin jo kotiin. Vedettiin pizzat nassuun ja sitten taas mennään. Tosiaan velikin pääsi jo matkaan mukaan ja kuskihan vei meidät lukiolle. Siellä tänään oli vanhojen päivät ja päästiin sinne seuraamaan myös tämän päivän tai tämän aamun kampauksen haltijaa. Ja sitten kotimatkalla, kello oli jo yli 7, niin kyllä päivällä oli pituutta. Kiva kun olit mukana.